No ei tässä se niin ihmeempää. Lukon kausi on tässä. Ja playoff-sarjan analysointi, niin sitä ei enää tarvitse analysoida, mitä tuossa tapahtuu. Sen verran ehkä tuossa puhuttiin, että mikä on Tepsin vahvuus tässä sarjassa ja mikä se tuli olemaan, niin mun mielestä heidän onnistui siinä erittäin hyvä puolustuspelaaminen keskialueella. Meidän ylivoima vastaa erittäin hyvä alivoimapelaaminen ja sitten heidän hyvä erikoistilanne pelaaminen. Ehkä ne oli ne aseet, millä TPS vei tämän sarjan. Ehkä semmoinen isompi tekijä oli vielä heillä sitten se, että semmoinen henkinen valmiustaso oli korkeampi selkeästi ensimmäisessä pelissä, toisessa pelissä, kolmannessa me päästiin jo vähän siihen sitten matkaan ja varmasti se on ollut semmoinen oppi heille viime vuodesta. Tästä ei astuttu eteenpäin, niin he tiesi miten kuuluu mennä ja mitä kuuluu tehdä ja yhtenä ryhmänä sen tekivät ja seuraavaksi sitten on Lukovuoro, kun Lukko seuraavan mahdollisuuden noihin peleihin tästä eteenpäin saa ja on mahdollisuus mennä eteenpäin. Niin. Mutta ei mulla sen ihmeempää. Onnittelut koko TPS-organisaatiolle. Hienoa työtä ja erittäin vahva sarja ja erittäin vahva runkosarjan loppuun. Tästä on hyvä mennä eteenpäin. Heille vaan onnea. Joo, kiitoksia. Niin, 4-0. Eikä tässä varmaan hirveästi itkiäkään tarvi. Kyllähän tämä on niin kova juttu meille, että kun katsoo tuonne katsomoonkin äsken, niin kyllä pääsiäisrieha oli saapunut Turkuun. Mahtava fiilis pelata. Ja nyt on aika tietenkin nauttia, kun tulos on tämä. Erittäin hyvä sarja, mun mielestä urheilullinen sarja. 4-0, kuvastaako se sitten sitä oikein? Sitä mun on vaikea ajatella, tietenkin meidän mielestä ehkä kuvastaa. Mutta niin mun mielestä urheilullisessa puolella tämä homma ratkaistiin. Ei ollut mitään semmoista, niin sanoisiko viime vuonna, kun tultu välillä, että mennään niin alta lipaan siinä playoff-sarjassa. Tässä todellisuudessa katsottiin kentällä kuka on kuka, ei missään muualla. Erittäin tyytyväinen joukkueen tekemiseen, niin kuin Rale tuossa ynnäs yhteen. Mä panisin vielä siihen yhden ison asian lisäksi, on meidän maalivahti pelaaminen. Ne on edelleen ne kaksi samaa miestä, josta kukaan ei tiedä, kuka pelaa milloinkin. Mutta hyvin pelaavat silloin, kun sattuvat sinne maaliin pääsemään. Meidän joukkue puolusti erittäin hyvin. Silti me uskallettiin pelata kiekollista peliä. Lukko tuli lujaa, siitä ei pääse mihinkään.